Tchadam! Rahapodin jakso 285. Mikä aihe meillä on tänään, Miikka? No ennen kuin mennään siihen, niin totta kai otetaan sellainen icebreakeri tähän. Okei. Mun tietojen mukaan kotimaisten kielten keskus käsittelee juuri tällä hetkellä 3 uutta sanaa, mitä ne olisi lisäämässä suomen kieleen. Okei. Mitä sanoja ne on? Jos mä kerron se sana, niin yritä arvata se merkitys. Mitä se tarkoittaa se sana? No, okei. Yliviikarointi. Se on varmaan se, että vetää edustuskustannukset vähän överiksi. Joo, ja muistaa matkustaa. Niin, no siis matkustaminen on nyt tehokkaimpia tapoja vetää firman piikkiin edustuskustannukset vähän tappiin. Joo. Joo. No se meni sinne päin. Katsotaan, saako he hyväksyttyä tämän. Seuraava olisi marinointi. No se on sitä, että päätöksiä ei oikein taida välttämättä syntyä. Tiedetään kyllä täsmälleen, että miten tämä niin kuin teknisesti tämä päätös tehdään, mutta sitä niin kuin johtajuutta ja se, että niin kuin nyrkkiä pöytä ja perkelettä ja nyt tehdään niin kuin mä sanon tyyppistä tai tällaista ajatusjohtajuutta, niin että mä ymmärrän, että teillä on niin kuin huolia tämän asian suhteen, mutta nytten näistä syistä meidän on pakko, nyt on pakko tyyppistä, niin se marinointi on sitten niin kuin tavallaan vähän sen vastakohta. Nyt ei ole kyllä oikea aika mennä tohon suuntaan, kun marinointi liittyy grillikauteen. Se on sitä, kun lihaa laittaa vähän mausteita ja antaa sen olla sitten siellä jääkaapissa hetken ennen kuin sä paistat sen. Onko se se? Joo. Eikö se mukaan ole, se marinointi ole jo niin ihan suomen kielessä? Hei, kotimaisten kielten keskus, älä astu heidän varpaille. Sitten oli viimeinen, paasaus. No se on varmaan tällainen hullun katse silmissä mesoaminen, todennäköisesti johonkin sijoittamiseen liittyen, tai sitten jonkunnäköinen niin kuin, soittimen jumputtaminen. Kyllä se oli 10 pistettä ja papukaja merkitään. Vika meni kyllä ihan nappi. Semmoista olisi mahdollisesti tulossa. Ja viime jaksossa niin me ehdittiin käydä läpi tämmöisiä ostotarjouksia ja meillä oli kyllä mielessä, että tämä Twitterin osalta tämä kestäisi pikkusen pidempään kuin se nyt oikeasti kesti, että se jakso ehti marinoitua siellä, niin kuin se liha about 3 päivää ja siinä vaiheessa niin homma oli jo paketissa. Kyllä. Joskus nämä tapahtuu nopeasti. Joo. Mutta tämän päivän aiheeseen, löikö mörkö sisään? Ja kyllähän se nyt löi. Se löi monta kertaa, Martin. Mutta mikä tällä kertaa tämä mörkö, joka nyt oikeasti tullut isosti, lyönyt sisään ja on nyt meidän pääaiheena? Mitä me halutaan nyt kertoa kuulijoille? No oikeastaan me halutaan tiivistää sitä niin kuin monta jaksoa, mitä meillä on ollut viimeisen 2-3 vuoden aikana siitä, että kun tässä niin kuin vähän siellä täällä ripoteltuna, että tässä niin kuin tavallaan markkinoilla on syntynyt aivan jäätävän kokoinen kupla. Eli niin puhutaan niin kuin pörssikuplasta. Ja me ollaan puhuttu siitä ennenkin, että niin kuin mihin se perustuu, se pörssikupla. Ja niin puhutaan siis määrällisestä elvytyksestä, siitä, että määrällisellä elvytyksellä on poistettu poliitikoilta tarve tehdä kipeitä rakenteellisia muutoksia, jolloin mikään ei ole muuttunut, mikään talouden, niin kuin, kansallisten talouksien tilanne ei ole varsinaisesti muuttunut parempaan, tuottavuus ei ole muuttunut parempaan myöskään siltäkään osin. Ja rahaa on sitten sen sijaan kaadettu markkinoilla vaikka hurumykke ja korot on vedetty kellariin ja harrastettu tällaista ultralöysää rahapolitiikkaa, joka on siis totta kai inflatorista, johonka sitten vielä tällaisena kirsikkana kakun päälle niin iski tällainen pandemia, korona nimeltään, jonka yhteydessä sitten myöskin niin kuin valtion päättäjät siellä täällä ympäri maailmaa päätti sitten myöskin tällaisista koronatukipaketeista, joka siis käytännössä Jenkkilässä ihan kirjaimellisesti tarkoitti sitä, että tilille tuli rahaa. Rahaa on siis kasvavassa määrin ollut kuin roskaa. Ja tämä on osaltaan vauhdittanut tätä kuplaa. Tästä ollaan puhuttu moneen otteeseen. Mutta sen lisäksi, että tämä ultralöysä rahapolitiikka, niin myöskin se, että kun korot on sitten
niin kuin negatiivisia, niin ne sijoitusvaihtoehdot on niin kuin tosi harvassa, on niin kuin karkeasti kiinteistöt ja osakkeet ja totta kai yrittäminen, mutta siis niin kuin jos puhutaan niin kuin tällaisesta ulkopuolisesta sijoittamisesta, ja joka on sitten niin kuin johtanut siihen, että kaikki se raha, mikä vaan jollain, niin kuin, jos puhutaan niin kuin varainhoitajista, eläkeyhtiöistä ja muista, niin ne on viimeiset 10 vuotta vaan yritetty keksiä keinoja, millä me voidaan tulkita, että tämä on itse asiassa korkosijoitus, vaikka me nyt tungetaan tämän tuonne osakemarkkinoille. Mutta silloin kun tämä kupla rakentuu, niin tämähän on tosi mukavaa aikaa. Kaikilla on kivaa. Kaikki tuntee tämän sadun, lumikki ja 7 mörköä. Niin tämä on itse asiassa lumikki, tämä kupla, kun se rakentuu siinä. Siis se on upeata aikaa sinänsä sitten, että kaikki on tyytyväisiä, katot saldoa, se kasvaa päivittäin humisten, mutta sitten se lumikin mukana tulee ne 7 mörköä. Ja mä en tiedä, ollaanko me ihan 7 löydetty, mutta käydään nyt läpi, mitä niitä mörköjä tulee tämän lumikin kanssa. Kyllä. Ja mörkö numero 1, me ollaan joskus tästä aikaisemmin puhuttu, jakso esimerkiksi 267 taidettiin omistaa kokonaan tälle, niin inflaatio, se on yksi näistä möröistä. Joo, tämä inflaatio tosiaan, me puhuttiin 267 jaksossa, niin sehän edelsi tätä Putinin Ukraina-hyökkäystä vaikka kuinka monella kuukaudella. Ja tämä on siis sinänsä ollut tehnyt tuloaan koko ajan, että tämä ei niin kuin mikään uusi asia, mutta tuossa ihan vuodenvaihteessa ja tammikuussa niin alkoi olemaan niin kuin aika lailla selvää, että okei, että tämä inflaatio, joka ensin koettiin tällaisena sirupulana, komponenttipulana, mutta laiva poikittain kanalis tuolla Suetsin kanavassa, kaikkea tämmöistä, että joo, tästä se varmaan johtuu. Joo, ja siitä, että tosiaan niin kuin maailmantalous avataan taas koronan jäljiltä, että on vähän käynnistysvaikeuksia, joo, että kunhan me saadaan vaan rattaa taas pyörimään. Mutta se oli ihan bullshit. No se oli kohtalaisen bullshittia, siis keskuspankit lähtökohtaisesti Fedistä lähti viimeinen tällainen inflaatiohaukka, muistaakseni vuonna 2014, mä en muista mikä sen kaverin nimi oli, mutta hän on niin kuin periaatteessa oli ollut sen edelliset 4 vuotta niin kuin tätä yltiömäärällistä elvytystä vastaan ja muistutteli 70-luvulta ja miten pahaksi se äitiytyy sitten, kun jos inflaatio karkaa käsistä. Mutta hei, kato, jos ei siellä ollut inflaatiota, niin haukkaa ei tarvittu. Haukkaa eläköityi. Joo. Sitten oltiin ilman haukkaa hetken aikaa. Joo, siellä ja sitten inflaatio pääsi ripsahtamaan. Joo, ja kampaviinereiden sokerin vauhdittamana niin pystyttiin sitten lähes 10 vuotta pitää niin kuin kaasupoliin ihan tallassa, että näin. Ja nyt aletaan sitten näkemään tätä niin kuin jälkeä. Niin kuin tiedätte, niin nyt sitten kun sotakin tuli sitten vielä päälle, niin se on kiihdyttänyt tätä inflaatiota vielä niin kuin sillä tavalla, kun sodat yleensä kiihdyttää inflaatiota. Meillä on niin kuin pohjassa sellainen niin kuin 10 vuoden inflaation niin kuin kiihdyttämisvaihde keskuspankkien toimesta. Sitten tuli vielä sota päälle ja nyt euroalueella inflaatio on jo 6%. Tarkoittaa siis käytännössä sitä, että 5 vuodessa sun rahojen arvosta 6% inflaatiolla niin kuin häviää 1/4. Se on paljon. No onhan se nyt aika paljon. Vuoden ajan voi pitää käteistä, mutta siis niin kuin jos tosiaan 5 vuotta pitää, niin siitä on lähtenyt sitä ostovoimasta 1/4. Jenkkilässä inflaatio on 8, se on sitäkin tiukempi, ja tärkeiden hyödykkeiden inflaatio on siis 15,5. Eli puhutaan siis siitä, mitä sinä ja minä, kun niin kuin me perhettämme ja omaa elämämme ylläpidetään 1 kuukaudesta seuraavaan, niin sähkön hinta, niin kuin polttonesteen hinta, ruoan hinta ja kaikki nämä tällaiset on niin kuin lähtenyt siis raketoimaan ihan, siis ja varsinkin nyt sitten vielä sodan vauhdittamana, niin ihan niin kuin reilusti. No kaikkihan tuntee se jokapäiväisessä elämässä lompakossa, kun tekee mitä tahansa ostoksia. Joo, tässä niin kuin itse asiassa oli yllättävää, että viime viikolla niin tämä IMF:n uusi pääjohtaja niin kiteyttikin ja sanoi tämän keskuspankkiirien kuullen samassa möötessä, että tässä nyt ollaan vedetty niin kuin
surutta ilman huolta huomisesta, niin tällä pohjassa ultra tällaista ekspansiivista rahapolitiikkaa, ja nyt se alkaa sitten näkymään, ja nyt tähän pitäisi niinku reagoida ja voimakkaasti. No mutta tämähän on se mörkö numero 2, reaktiiviset keskuspankit. Jos nyt jälkikäteen, tai siis kyllähän tätä nyt on sanottu, mekin ollaan tässä sanottu, että mitä ihmettä, miksi sitä tasetta vaan kasvatetaan, mutta nyt se huomaa, että sä sokereettakin, että tämä on nyt mennyt ihan reisille tämä homma. Eli niiden piti huolehtia rahapolitiikasta. No ne, tiedätkö, vallan himoissaan unohti, että pysyisi niin kuin suutari lestissä. Ollaan menty sinne finanssipolitiikan puolelle, se mikä kuuluu niin kuin valtiolle ja ehkä osittain nyt EUlle. Tehdä niitä päätöksiä, että miten näitä budjetteja pyöritetään, mihin satsataan, mistä nipistetään. Pitäisikö niitä vaikeita päätöksiä tehdä? Ja sitten jos sieltä meinaa mopo lähteä käsistä, niin sitten ottaa ne suitset käyttöön tai sitten mahdollisesti sitä elvyttävää rahapolitiikkaa. Mutta nyt ne on niinku astunut siihen, että ne on oikeasti lähtenyt manipuloimaan, kontrolloimaan näitä korkoja ja ostelun markkinoilta kaiken näköistä instrumenttia pois, mikä on niinku sekoittanut tämän pelin kokonaan. Ja nyt se on niinku leima siihen, mörkö 2, keskuspankit. Kyllä, ja siihen, että nyt varsinkin kun tämä inflaatio on lähtenyt niinku laukkaamaan, niin se on niinku olla reaktiivisia, että niinku reagoidaan, että ei olla niinku, se vähän niin kuin Suomen hallitus on ollut viime aikoina, että viime vuosina, että reagoidaan asioihin, ei oteta niinku etukenossa pohdita niin kuin eri skenaarioita valmiiksi ja sovitaan niin kuin mitkä on ne askelmerkit, kun jotain tapahtuu, vaan se on se, että oho, niin, no nyt pitäisi taas tehdä jotain, nyt palaa tuossa nurkassa ja nyt se pitäisi sammuttaa, että mitäköhän me nyt tehdään. No me ollaan sanottu esimerkiksi, että Suomesta niin tilastokeskus, data tulee niin hemmetin myöhään. Nyt on ihan sama täällä keskuspankit. Ne odottaa, että nyt pitää nähdä joku 6 kuukautta jotain suuntaa, että me ei liian aikaisin tässä reagoida. Ja tässä nyt tulee se, että pitäisikö olla proaktiivinen eikä reaktiivinen näissä päätöksissä, koska sitä dataa on. Siellä on niin kuin, tai siellä pitäisi olla maailman fiksummat tyypit. Kyllä. Jos ei nyt ihan siellä johtokunnassa, niin ainakin heidän avustajinaan. Koska se ei ollut varmaan mikään ongelma hankkia sitä talenttia sinne, auttamaan heitä, tekemään niitä päätöksiä. Kyllä tuossa aikamoinen seula on käynyt niin kuin siinä, että kuka sinne pääjohtajiksi pääsee. Ja tosiaan, jos niin kuin vaan kerrataan se, että mitä tämä määrällinen elvytys on ja mikä tämä siis... Niin se termi ei välttämättä kaikille ole ihan selkeä. Ei, niin se on siis sitä, että jos sä leikit nyt siellä niin kuin kuulokkeiden toisella puolella, että sä istut sun tietokoneen äärellä ja sit sulla avaat sun pankkitilin, niin sulla on, jos sä oot keskuspankki, niin sulla on mahdollisuus kirjoittaa siihen sun tilin saldon numeroksi ihan mitä vaan. Ihan mitä vaan? Ihan mitä vaan. Siis kirjaimellisesti ihan mitä vaan. Ja niinhän ne keskuspankit sitten tekee. Ne kirjoittaa sinne ihan mitä vaan luvun, siis 1 ja tarpeeksi monta nollaa. Ja painaa enter, ja sitten se saldo on se. Ja sitten sä menet ostamaan markkinoilta arvopapereita. Ja tässä tapauksessa keskuspankkien kohdalla niin on ostettu niin kuin EU-alueella, euroalueen valtioiden lainoja. Siis Suomen valtion lainoja, Italian valtion lainoja, kreikkalaisia lainoja, mitä ikinä. Ja silloin mitä tapahtuu, niin on se, että se lainapaperi, sellainen niin minä olen sinulle auki näin paljon rahaa, tyyppinen lappu, niin se siirtyy joltain sinne keskuspankille. Eli keskuspankki kerää tällaisia IOU-tyyppisiä lappuja. Ja se I tässä tapauksessa niin on erilaiset eurovaltiot, ja ne on siis keskuspankille auki rahaa. Ja se vastapuolinen transaktio siinä, siis saman transaktion yhteydessä, niin on se, että kun keskuspankki on ostanut nämä laput markkinoilta, kun niillä on kuitenkin ihan kuin pörssissä niin kuin jälkimarkkinat, niin se raha on siirtynyt taas markkinoille, se vastaavan määrän. Ja nyt jos EKP on ostanut, harrastanut tällaista määrällistä elvytystä, sellaisessa suuruusluokassa, että se on niin vastaa 75% euroalueen pörssiyhtiöiden markkina-arvosta, niin ymmärrät, että ne on oikeasti takonut siihen omalle tililleen saldolukemaksi aika ison lukeman.
Mutta aina on keksitty uusi. Aina on ollut uusi syy, minkä takia voi käynnistää uuden osto-ohjelman. Ja sitten tulee taas uusi kriisinpoikainen, niin se ratkaistaan uudella osto-ohjelmalla. Joo. Ja ei ole ollut mitään rajaa, että tämän rajan yli ei mennä, koska Mario Draghi tämän aikoinaan aloitti sillä tunnetulla puheella, että minä teen mitä tarvitaan, että euroalue pysyy kasassa, kun Kreikan valtionpaperit ja Italian valtionpapereiden korko lähti nousemaan, mikä on siis ongelmallista, koska se on kaikki yhtä euroaluetta, EKP osti sitten ja näytti, että oikeasti ostaa ihan millä summalla tahansa. Ja silloin kun nämä EKP, tämä on se niin kuin pointti tästä taseesta, että sitten kun puhutaan, että keskuspankin tase on paisunut tai se on iso tai sen arvo on jotain, niin se tarkoittaa siis sitä, että kun ne on ostanut näitä valtion papereita, Suomen papereita, Italian papereita, muita valtionlainoja, niin ne valtion lainat siirtyy Euroopan keskuspankin taseeseen, paikallisiin Euroopan keskuspankin paikalliskonttoreihin, Suomen pankkiin, Italian pankkiin, bla bla bla, tai sitten ihan sinne Brysseliin asti. Ja näin ollen, niin se tasearvo kertoo siis, miten paljon sitä tavaraa on sinne kerätty. Et kun sä laitat sen 1 triljoonaa lukemaksi sinne sun omalle tilille, rahatilille, niin se ei niin vielä meinaa, mutta sitten kun sä ostat sitä tavaraa sieltä pois niin markkinoilta, niin se on sitten se, mitä tapahtuu. Eli tämä on niin kuin se ongelma. Tämä on se, mitä on harrastettu, kaadettu niin kuin jäätävä määrä rahaa markkinoille, pidetty korko yhä alempana, että saataisiin inflaatio uudestaan käyntiin. Näin kun on tehty, niin se on johtanut siihen, että poliitikot ei ole tarvinnut tarttua härkää sarvista, tehdä yhtään vaikeaa päätöstä siitä, millä me saataisiin joustavuutta niin kuin kansallisiin talouksiin ja tuottavuutta lisättyä, vaan se on niin kuin se sama mömmö, mikä oli ennen finanssikriisiä. Me ei ole kehitytty siltä osin yhtään. Eli me ollaan yhtä huonossa tilanteessa kuin silloin, kun edellisellä finanssikriisissä niin kuin, raparoiskui tuulettimeen. Mihin helvettiin me ollaan hassattu nyt tässä joku yli 10 vuotta? Kankkulan kaivoon voisi sanoa. Ja nyt sitten, kun inflaatio tosiaan niin kun, siis ensin heti koronan jälkeen niin alkoi tulee vähän tällaisia, että okei, että nyt kun nämä jähtävät koronatukipaketitkin vielä, niin inflaatio alkoi nostaa päätään. Ja sitten ensin sanottiin, että hei, tämä on tätä koronakäynnistysvaikeusongelmaa, mutta sitten vähitellen varsinkin Jenkkilässä merkkejä siitä, että niin kuin inflaatio on niin kuin monina, niin kuin vähän joka puolella. Että se ei ole niin kuin yksi asia, että se ei ole yksi tuote, joku mikrochipit tai öljy tai jotain näin, vaan se niin kuin sekä niin kuin, palveluissa että niin kuin tuotepuolella, mutta myös työmarkkinoilla. Et alettiin huomaa, että siellä niin kuin markkina käy niin kuumana, että työntekijöitä ei saa muuta kuin, maksamalla lisää. Ja tässä nyt sitten tässä kohtaa nyt, kun tässä on pari vuotta mennyt, niin aletaan nyt sitten myöntämään, että hupsista keikka, että taidettiin laittaa nyt sitten, että inflaatio tosiaan sehän on sellainen asia, joka voi ilmestyä jostain. Ja sehän on itse asiassa aika hemmetin huono juttu, koska kun inflaatio lähtee niin helposti laukalle, ja se lähtee siis laukalle sillä tavalla, että ensin bensan hinta nousee, ruoan hinta nousee, sähkön hinta nousee, grillikaasupullon hinta nousee. Sitten sä koet, että hitto soiko mun rahat ei riitä enää mihinkään. No sit sä vaadit totta kai inflaation mukaista palkankorotusta. Sitten sä vaadit, jos leikitään, että jengi jossain määrin kuitenkin onnistuu tässä, niin sitten ne hinnat, näiden hyödykkeiden hinnat nousee edelleen, koska se menee edelleen kaupaksi. Ja sitten täytyy taas saada lisää palkkaa, lisää hintaa tuotteille niin, että voi maksaa lisää palkkaa. Ja tämä on tämä spiraali. Ja edelleen siis juostaan inflaation perässä. Siis Fed on nostanut ohjauskorkonsa nollan tuntumasta noin 0,25 viime syksynä. Ja vuoden vaihteeseen niin odotetaan nyt 2% nostoa. Eli että se nousee 2% jostain 0,25. Ja inflaatio puskee 8%.
Ja tämä on niin kuin ollut tällainen, yritän olla niin kuin tiivis tai lyhyt ja ytimekäs, mutta että tässä on niin kuin monta eri asiaa, jotka on vaikuttanut tähän, että tämä on lähtenyt tähän tavallaan niin kuin mopo käsistä. Se alkoi siellä Japanin niin kuin menetetyllä vuosikymmenellä tai menetyllä 2 vuosikymmenellä, missä tätä määrällistä elvytystä harrastettiin ja opittiin, että ei se auta, että se määrällinen elvytys, se vaan pitää niin kuin potilaan letkuissa, mutta se ei saa potilasta kuntoon. Että se ainoa asia, millä saadaan potilas kuntoon on, että niitä investointeja tehdään, koska ne investoinnit, niitä ei tehdä, jos ei se investointi ole kannattava, ja se on kannattava, jos se nostattaa tuottavuutta. Ja Japanin esimerkistä sitten niin kuin tämä Kreikka-kriisi, Mario Draghi, minä teen mitä ikinä tarvitsee, että euro pysyy kasassa. Se oli tällainen boosteri tähän niin kuin määrälliseen elvytyskeskusteluun. Ja sitten vielä korona päälle ja kaikki. Että tässä on ollut tällainen perfect storm, että tämä niin kuin tekeminen on niin kuin lähtenyt täysin lapasesta. Ja nyt sitten ihmetellään, kun ollaan 10-14 vuotta vedetty tällä tavalla tallapohjassa, niin kyllä siinä itse kukin tulee vauhtisokeeksi. Pakko sanoa, että en tiedä sitten, mitä tämä esimerkiksi on vaikka tuolle Olli Rehnin presidenttivaalikampanjalla nyt tekee, että hän on ollut mukana nyt tässä oikeasti, voisi melkein sanoa, että raunioittamassa tämän euroalueen finanssipolitiikan. Eli mä en tiedä, miten se sulatetaan nyt se keskuspankkien luoma määräinen elvytys, se potti sieltä jollain järkevällä tavalla, koska nyt jos tempastaan nämä tukipaketit kokonaan pois, Kreikka, Italia, korko ampuu jonnekin 10-15 hetkessä. No saman tien belly up, sanoo, että nyt ei kyllä pysty näitä korkoja maksaa, tehkää jotain. Sitten tulee uusi euroalueen kriisi. Samaan aikaan vaikka Jenkkilä Fedi tekee niitä kovia päätöksiä siellä. Ne tulee ulos tästä ja meille jää niin kuin vaan kriisi käteen ja jäätävät velkatasot joka puolelle. Kyllä. Tämä on se niin kuin iso mörkö, mutta tätä ei nyt ratkaista tässä. Me siirrytään nyt kolmanteen mörköön, mikä on aiheutunut tässä lumikin vanavedessä. Mörkö numero 3 on siis se, että molemmilla keskuspankilla on käsissään niin kuin iso ongelma. Me alustettiin tätä asiaa jo tässä aikaisemmin, mutta niin kuin USAlla se ongelma on se korko, pakko nostaa korkoa. Ja euroalueella lisäksi tämä määrällisen elvytyksen määrä. Mähän sanoin jo aikaisemmin, että Euroopasta, mutta jos aloitetaan Jenkkilästä, niin vuoden vaihteessa amerikkalaisista pörssiyhtiöistä Bloombergin mukaan, niin edelleen 22% on zombeja. Ai edelleen, vaikka tässä kuitenkin ollaan nyt vähän sieltä koronapohjista toivuttu. No joku ExxonMobil on voinut hyvin, kun öljyhinta on lähtenyt raketoimaan. Että se on niin kuin varmaan siirtynyt tästä zombikategoriasta joksikin muuksi, mutta edelleen on siis... Mutta suuruusluokka on pysynyt suurin piirtein ennallaan tässä. Se suuruusluokka, että se oli 4. aikaisemmin, nyt se on niin kuin vähän päälle 5. Siis merkittävä osa, se on se pointti. Ja samaan aikaan niin 2-vuotinen korko on noussut syksyn tästä 2% nyt 2,7%. Ja periaatteessa voidaan olettaa, että ei ainakaan paranna tätä zombiyhtiöiden tilannetta. No voisi kuvitella, että jos marginaalia on jotain ehkä prosentin luokkaa ollut, niin jos se on viitekorko, jonka päällä se marginaali tulee, niin jos me leikitään, että se on ollut prosentti ja viitekorko on ollut 0,2, niin nyt kun se on 2,7, niin tämä lainakorko on sitten noussut 1,2 3%, eli siis periaatteessa kolminkertaistunut jo tässä vaiheessa, siis tämä korkorasite. Sinänsä mä luulen, että itse asiassa, että yrityksistä vähän riippuen, niin se preemio voi olla huomattavasti isompikin, mutta että jos puhutaan tällaisesta turvallisesta vakaasta firmasta, joka tarvitsee vähän niin kuin financingin. Niin iso pörssiyritys kuitenkin. Niin se on voinut saada se aika halvalla ja nyt se on sitten, se kustannus on niin kuin kolminkertaistunut. Ja samalla niin kuin itse asiassa vuoden vaihteessa niin 10-vuotinenkin bondi, niin sen korkohan oli 1,5% vuoden vaihteessa.
ja nyt se on 3. Että se on niin kuin tuplaantunut. Niin eihän se nyt ainakaan helpota näiden zombiyritysten niin kuin elämää millään tavalla. Ja tässä niin kuin tavallaan se ajatus on ehkä sellainen, että kaikki kai tässä vaiheessa nyt myöntää, että okei, että EKP, Fedit, molemmat on sanonut, että ne tulee nostaa korkoja ja ne tulee nostaa niitä reilusti. Jää nähtäväksi, että mennäänkö niin kuin oikeasti ultra niin kuin löysästä rahapolitiikasta ultra tiukkaan, mutta jos Euroopassa on määrällistä elvytystä ja EKPn tase näin ollen on niin iso, että se vastaa 75% euroalueen pörssiyhtiöiden markkina-arvosta, niin kyllähän sen niin kuin kuka tahansa ymmärtää, että jos se raha nyt seuraavien muutaman 2-3 vuoden aikana imastaan pois markkinoilta, niin eihän se nyt ainakaan osakemarkkinoita tue. Se 75% eurooppalaisten tai euroalueen pörssiyhtiöiden markkina-arvosta, sellainen läjä arvoa revitään pois markkinoilta. Se ei ole suoraan osakemarkkinoilta, mutta siis niin kuin rahoitusmarkkinoilta. Niin onhan se nyt aika jäätävä luku. No, niin pitäisi periaatteessa repiä pois, mutta mä haluaisin nähdä, että kuka sen sieltä on repimässä. No se repiytyy pois sillä tavalla, että EKP lopettaa uusien valtiopapereiden ostamisen. Joo, viikoksi, kyllä. No siis omien sanojensa mukaan kokonaan kesään mennessä. Ja se tarkoittaa sitä, että ne valtionpaperit, lainat, mitä ne on sinne ostanut, niin niistä, jos se duraatio on jotain 3-4 vuotta, siis se keskimääräinen juoksuaika näille lainoille, mitä EKPn taseessa on, niin se tarkoittaa, että sieltä alkaa heti erääntymään sitten niin kuin pikkuhiljaa näitä lainoja maksuun. Niin se tarkoittaa siis puolestaan sitä, että Suomen valtio, jonka valtionlaina on EKPn taseessa, niin jos se eräpäivä on tänään, niin Suomen valtio maksaa ne rahat EKPlle. Ja sitten se Suomen valtio saa sen bondinsa takaisin ja se mitätöidään. Siis niin kuin mielikuvallisesti näin. Niin nyt, jos ennen vanhaan EKP teki niin, että ne otti sen Suomen valtiolta saamat rahat ja laittoi ne osti uudestaan jotain valtiopapereita markkinoille ja osti niitä itse asiassa kiihtyvään tahtiin, että laittoi lisää tällaisia aukoankkarahoja markkinoille, niin nyt ne ei laita niitä rahoja takaisin markkinoille, vaan ne rahat jää EKPn tilille, josta ne nollaantuu, koska se oli se akuankkatili anyways. Eli näin ollen niin nyt sitä mukaan, kun EKPn tasessa olevat valtion bondit erääntyy maksuun, niin valtiot maksaa ne rahat takaisin EKPlle ja EKP pitää ne fyrkat ja niin kuin ne haihtuu niin kuin tuhkana tuuleen. Ja jos se duraatio on noin 3-4 vuotta, mitä se nyt voikaan olla, niin se tarkoittaa sitä, että 3-4 vuodessa, niin jos EKP ei myy näitä markkinoille, näitä valtionpapereita, niin siinä kestää se 3-4 vuotta ennen kuin se koko kasa on niin kuin maksettu takaisin EKPlle. Mutta joka tapauksessa 75% euroalueen pörssiyhtiöiden markkina-arvosta, sellainen summa. Jenkkilässä, niin se tilanne on vähän parempi. Se Fedin niin kun osuus siitä markkina-arvosta on noin niin 16,5%. No se ei kuulosta vielä kovin suurelta summalta suhteessa 75. Ei niin. 16,5% ei ole niin hurja luku sinänsä. Mutta siellä on yhtä lailla, jos me muistetaan nyt se, että siellä on näitä zombiyhtiöitä 5. jenkkipörssiyhtiöistä, niin tämä koronnosto on kyllä siellä se niin kuin ensisijainen ongelma. Tässä korko on jännä juttu, että suurella osalla sijoittajista niin korko on vähän kuin UFO. Ne ei ole ikinä nähnyt sitä. Eikä juurikaan edes kuullutkaan, että mikä se on. Että nythän se sieltä tulee. Nyt se sieltä tulee ja se on niin kuin ihan hyvä huomio, että on olemassa, siis jos miettii itseään, niin jos valmistuu hankkeenista joskus 25-sena, niin 35-sena se periaatteessa olit niin kuin urasi huipulla, niin se on 10 vuotta. Niin nyt on olemassa kokonainen sukupolvi, joka istuu hallinnoi miljardeja eläkevaroja, niin kuin satoja miljardeja rahoja siellä, täällä ja tuolla, jotka ei koskaan niin kuin, elänyt sellaista hetkeä, jossa korot. Ostellut sijoitusyhtiön taseeseen bondeja, JVK-lappuja ja niin kuin, että se on suurin piirtein aina jollain 100 face value ostu sisään ja jonkinnäköiset pikku
kupongit siitä on aina tullut, mutta nyt oikeasti niin nehän sulaa, kun tiedätkö, voi auringossa tällä hetkellä tuolla markkinalla. Kyllä. Ja keskuspankeissakin on tällaisia menestyneitä nuoria tyyppejä, jotka ei ole nähnyt tätä. Ja se ei tarkoita sitä, että niin kuin mä väheksyn näitä tyyppejä millään tavalla, mutta se on vaan niin kuin se vaikuttaa niin kuin siihen mielikuvaan ja siihen ajatukseen, että jos tietynlaisia kokemuksia ei ole, niin sitten sitä ei osaa niin kuin välttämättä varoa ihan yhtä suurella intensiteetillä, ainakaan niin kuin kollektiivisesti. Onko tämä kokemus tuo varmuutta? Sä oot nähnyt sen muutaman kerran tämmöisen korkokäyrän piikkaavan tonne ja taas menevän alas. Ja siinäkin on tämmöistä suhdannevaihtelua ja niin kuin ymmärtää sitä, että ei se ole sama asia kuin joku markkinat ja arvostus siellä. Niin, en tiedä sitten, mutta joka tapauksessa, jos vielä käydään näitä lukuja läpi, niin Euroopan keskuspankin vuoden 2021 lopussa niin tase oli siis 8566 miljardia, siis 8500 miljardia. Euroalueen BKT oli noin 12 000 miljardia, nyt puhutaan euroista, ja euroalueen osakemarkkinoiden arvo 11 500 miljardia. Nämä on niin kuin nämä luvut, siis ballpark. Norjan öljyrahasto on siinä, onko se 1000 miljardia? Suurin piirtein. Joo, että nämä on niin kuin kohtalaisen niin kuin isoja lukuja. Jenkkilässä niin vuoden 2021 lopussa niin Fedin tase oli euroissa 7800 miljardia, BKT 20 000 ja risat miljardia ja osakemarkkinoiden arvo 47 000 ja risat miljardia. Ja tästä päästään niin kuin lähinnä siihen huomioon, että jos niin kuin verrataan varsinkin BKT-lukua, noin 20 000 miljardia euroa versus jenkkipörssin markkina-arvo vajaa 50 000 miljardia, niin tämä osakemarkkinoiden arvostus on tällaisella hyvin yksinkertaisella mittarilla mitattuna ihan tapissa. Ai siitä mennäänkin sitten seuraavaan mörköön. Niin. Okei, eli nämä oli ne luvut. Ja näistä luvuista me saamme tämän neljännen mörön. Ja kuka hän on? No se on se Buffett-indikaattori, eli osakemarkkinoiden arvo jaettuna maan BKT:llä. Oli se sitten maa mikä tahansa. Tämä antaa semmoisen nopean ballpark-luvun, millä voi vähän sitä kuumemittari tyylisesti katsoa sen, että mitä siellä oikeasti siellä markkinalla tapahtuu. Niin, siis tällaisella hyvin yksinkertaisella tavalla niin kuin mitata just sitä, että missä mennään, niin kuin siis tavallaan niin kuin tämä taso, että missä tämä taso huitelee. Niin edellä mainitulla luvuilla niin Buffett-indikaattori on yli 200%. Eikö niin? Ja siis vajaa 50 000 miljardia oli pörssin arvo siinä vuoden lopun vaiheessa ja BKT oli vähän päälle 20 000 miljardia. Ja nyt itse asiassa viime viikon luvuilla niin puhutaan siitä, että se oli noin 190% tämä Buffett-indikaattori. Ja vertauksen vuoksi niin tämä edellinen kupla, joka on tällainen historiallinen, josta on kirjoitettu kirjoja siitä, että miten ihmeessä tämä mopo pystyi lähteä noin lapasesta silloin, senkin pahvit, jotka olitte silloin aktiivisena osakemarkkinoilla, kun IT-kupla puhkesi. IT-kuplan puhkeamisen aikoina niin tämä Buffett-indikaattori oli 150%. Joo. Ja se oli siis varmaan 150. Joo. Ja se oli historiallinen tällainen niin kuin, että are you not -tyyppinen taso. Ja se on tuplat korkeampi kuin seuraavaksi korkein Buffett-indikaattori taso sitten vuoden 1950. Mutta silloinhan sitä perusteltiin, että nyt on new economy. Ei näiden firmojen tarvitse tehdä mitään voittoa. Niitä täytyy vaan niinku kasvaa, niin se kannattavuus tulee jossain vaiheessa sieltä perästä. Onko nyt samanlaisia argumentteja liikkeellä, että nyt nämä firmat, jotka tässä pandemian jälkeen on pulpahtanut tuonne listojen kärkeen, että nyt ollaan uuden tyyppisessä maailmassa. Ei me tarvitse välittää asioista, kuten korko tai joku kannattavuus tai se, että aina voidaan nostaa lisää rahaa, aina voidaan laskea lisää osakkeita, aina voidaan hoitaa tämä homma, että no worry.
No ei, että sehän se jännä onkin, että kukaan ei käsittääkseni selittelekään tätä ilmiötä edes millään excusella. Kaikki toteavat, että joo, tämä on ihan hullua, riskiä hinnoitellaan ihan pieleen, tämä on vastuutonta, tässä ei mitään järkeä. Että nyt ei ole edes, niin nyt ollaan menty niin överiksi ja niin päätyyn tässä degeneroitumisessa, että ei edes viitsitä enää, ei välitetä. Ei edes keksitä syytä tai perustelua. Mutta tämä mörkö numero 4, niin tämähän ei olisi tullut ilman mörkö numero 2 tai 3. Ihan sen takia vaan, että ne keskuspankit, ne jotka löyti sen ison nappulan, millä saatiin miljardeja kerralla luotua sitten, puskettuu sitä likviditeettiä sinne markkinalle, niin ne on ollut mukana luomassa tätä mörkö numero 4. Ei tämä 4 olisi tullut, jos ei nämä muut möröt olisi tehnyt sitä myyräntyötä siellä alkuun. No, siis nimenomaan nämä on tällainen, nämä on ketjutettuja mörköjä nämä kaikki, mistä me tässä nyt puhutaan, että kaikki liittyy toisiinsa. Ja niinhän se ehdottomasti on. Niin kuin tuossa alussa sanoin, niin jos tilanne on ollut se, että korot on ollut negatiivisia ja varsinkin reaalikorko on reilusti ollut negatiivinen, varsinkin tässä viimeisinä vuosina, että ei ole kannattanut sijoittaa mihinkään bondiin, joka ei edes tuottanut prosentin, koska inflaatio on jo ollut jonkun aikaa sentään muutamissa prosentissa, varsinkin Jenkkilässä. Se on ollut sellainen, että tässä ei mitään järkeä, mun ei kannata sijoittaa tähän touhuun. Ja näin ollen, niin arvaa mistä on taas tullut tällainen halfway home tällaiselle korkosijoituksille. No mistä? Asuntomarkkinoista. Kuulostaako tutulta? Joo, mä sanoin, että viime aikoina Jenkeistä on kuulunut aika pahaa dataa siinä, että miten nopeasti asuntojen hinnat on siellä nousseet. Siinä on vähän sellaisia kaikui 10 vuoden takaisesta tilanteesta. Pikkasen, joo. Se on ollut yksi. Tehty sitä subprimeit 2.0 ja sitten totta kai osa rahoista on valunut pörssiin, koska ei ole mitään järkeä sijoittaa mihinkään muuhun, koska kaikki muu tuottaa varmasti tappiota. Ja sitten jotkut voi vielä mennä niinkin pitkälle sanoa, että hei, koska tämä tilanne on ollut tämä, niin vaikka tämä on ihan dorkaa, tässä ei ole mitään järkeä, niin kuin kuplissa ei yleensä ole, niin pakko mennä mukaan, koska niin kauan kun tämä musiikki soi, niin Raiko railaa. Niin sä huomaat, että siellä on hauskaa niissä bileissä, musa soi, välillä joku aina sammuttaa hetkeksi biisin, silloin on kiire löytää se jakkara, mutta jos sä löydät sen jakkaran, musiikki jatkuu sen jälkeen uudestaan, oot vaan mukana siellä. Mutta sitten jossain vaiheessa tulee sellainen fiilis, että nyt täällä on kyllä paljon vähemmän näillä jatkoilla enää porukkaa tässä ja jakkarat uhkaavasti hupeneet. Miten tämä päättyy? Niin, tai sanotaan näin, että musiikki ehkä on soinut nyt pidempään kuin koskaan aikaisemmin sen edellisen pienen musiikin sammuttamisen. Niin playbackinä tässä ja jäänyt vähän levy päälle ja jengi alkaa vähän hyytyä siihen bailaamiseen ja on vähän sellainen fiilis, että nyt itse asiassa voisi mennä istumaan ja sitten kun katsoo sitä jakkarapinoa siinä, niin huomaa, että niitä ei olekaan lähestulkoon tarpeeksi. Ja sitä, että mutta vielä musiikki soi, että ei tässä vielä mitään hätää. Niin, missä vaiheessa huomataan siinä, että kun se playback oikeasti ilman mitään biisitaukoa ollut, että joku on vienyt ne kaikki jakkarat pois. Niin. Et musiikki on tässä, mutta sitten kun se musiikki loppuu, niin täällä ei enää yhtään jakkaraa jäljellä. Kenellekään tässä porukasta. Joo. Mutta nyt jos tiedät nämä 4 mörköä, niin eli nämä 4, eli kerrataan vielä, eli siis inflaatio, se, että keskuspankit ei ole ollut ihan matsissa hereillä mukana, eli ne on reaktiivisia. Sitten tästä kaikesta seurannut siis nouseva korko, joka on varsinkin iso juttu Jenkkilässä, ja euroalueen lisäksi sen määrällisen elvytyksen määrä, ihan nimellismäärän koko, ja nyt sitten se, että pörssit on varsinkin Yhdysvalloissa hysteerisen korkealle arvostettu historiallisessa perspektiivissä. Tämä on se 4. mörkö. Niin tullaan tähän, en mä tiedä onko tämä erillinen mörkö, mutta siis mihin tämä kaikki johtaa, niin mörkö numero 5. Niin, mörkö numero 5, että mitä tämä tarkoittaa normaalille palkansaajalle, kotitaloudelle, yksityissijoittajille, että nyt kun oikeasti
heille iskee se mörkö. Sä katsot, että se tulee postiluukusta, punkee ikkunasta sisään, tulee mistä vaan yrittää päästä sun elämään. Niin mitä ihmettä? No siis kotitalouksien pihtiliike, näinhän me ollaan tämä otsikoitu. Ja, ja tässä ehkä se, että tämä viimeinen mörkö, niin tämä ei tule ikkunoista tai savupiipusta sisään, vaan se tulee ihan pääovesta sisään. Eli tärkeiden hyödykkeiden inflaatio, sellaisia hyödykkeitä, mitä me kaikki käytetään, niin on yli 15%. Se on niin kuin jäätävän paljon. Se tarkoittaa, että sun ostovoima tämän vuoden aikana vähenee 15%. Sä saat niin kuin käänteisesti voit sanoa näin, että siihen totuttuun nähden, niin sä saat enää tämän vuoden jälkeen, niin sun palkka on enää 85% siitä, mitä se oli ennen. Mutta älä hätäile. Mä todennäköisesti saan 2% palkankorotuksen. No, se ei riitä nyt tässä? No se ei oikein riitä. Ja tässä niin kuin koko ajan taustalla on se, että loppuuko tämä kohta. Siis se on täysin mahdollista. Korko on joskus 10-vuotinen korko on käynyt 3%, 3, 4, 5 vuotta sitten, mitä se on, 4, 5 vuotta sitten, ja sitten se tuli taas alas sieltä. Ja nyt tässä koko ajan niin kuin tavallaan on tämä niin kuin pelko Bebanderissa, että keskuspankeillakin, että onko tämä sitten kuitenkin, niin kuin, ollaanko me kuitenkin niin kuin periaatteessa oikeastaan vaan venyy tämä inflaatio, että se tämä pieni niin kuin 6 kuukauden inflaatio, niin siitä tulikin ehkä 2 vuoden inflaatio, mutta kyllä se sitten menee ohi. Tarkoitatko sä taas vähän niin kuin painaa ja suni, että riittää, kun sä niin kuin nipistät itseäsi, heräät siitä, se mörkö katoaa ja homma palaa raiteilleen, mutta se ei välttämättä ole niin. Ei, ja se taas viittaa siihen, että inflaatio on se, niin kuin hankaluuteen, että kun se on tällainen niin kuin, itseään ruokkiva kierre, että ensin kaikki tavarat, kaikki hyödykkeet kallistuu, sitten sä vaadit lisää liksaa, ja sitten kun sulla on taas jengillä on enemmän liksaa, millä maksaa, niin ne haluaa edelleen ne saman määrän hyödykkeitä, mutta kun sitä hyödykettä on liian vähän, niin se hinta taas nousee, jolloin sitten taas tarvitaan lisää liksaa ja näin tavallaan tästä tulee tällainen niin kuin noususpiraali tavallaan. Jos nyt sanoo ja sitä on niin kuin äärimmäisen vaikea katkaista. Jos nyt lähdetään siitä, että kaikki nyt haluaa sitä lisää liksaa ja kattaakseen tämän menetyksen, mutta faktahan on se, että kuluttajien käytettävissä olevat tulot pienenee nyt tässä ympäristössä. Heillä ei ole niin paljon rahaa enää ostaa sitten näitä välttämättömyyshyödykkeitä, matkustella. Tai on samat rahat, mutta ne ostaa 15% vähemmän. Niin, tai sitten esimerkiksi se rupeaa kulminoutumaan esimerkiksi vaikka asumiseen, vuokriin, omistusasumiseen, niin mun mielestä on ihan turha nyt budjetoida tai ennustaa mitään jäätävää esimerkiksi kämppien hinnan nousua tämmöisessä tilanteessa. Että se on niin kuin melkein mahdottomuus. Että vaikka sanotaan, että okei, uusien kämppien rakentaminen kallistuu tässä inflaatiotilanteessa, mitä sitten? Ei jengillä ole varaa maksaa niitä. Sitten ne ei vaan osta niitä. Joko ne jää niin kuin rakentamatta tai sitten porukka kitkuttelee siellä jossain muualla eikä muuta sitten sinne. Juuri näin. Eläminen kallistuu siis ihan oikeasti. Ja se kallistuu niin kuin 2 kautta. Inflaation kautta, eli siis sun eläminen. Eli se, mikä sulla on asumiskustannusten ja niin kuin asumiskustannusten jälkeen, niin kuin mitä sä käytät kuukaudessa, eli ruokaa, polttonestettä, sähköä, mitä ikinä, niin se kallistuu nyt 15% tahdilla. No sanotaan vaikka ruoka, jos perhe käyttäisi 10 000 vuodessa ruokaa, 15% päälle, se on 1 500 lähti siitä. Juuri näin. Ja sen lisäksi niin asuntolainat, eli siis tämä niin kuin suurin kuluerä, tai ehkä ei välttämättä suuri, mutta siis tämä toinen mokoma nyt ainakin, mitä ihmisillä on. Eli jos sulla on asuntolaina ja viitekorke nousee negatiivisesti plussalle ja siitä vielä prosenttiin, niin se niin kuin alkaa konkreettisesti vaikuttamaan sun niin kuin siis tähän asumiskustannuserään. Niin, jokaisesta 100 000, mitä sulla on asuntolainaa, prosentin nousu, niin se on 1 000 vuodessa lisää. Juuri näin. Siis jos sulla on ollut, niin kuin sanotaan, 0,5% tällainen marginaali viitekorkoon nähden. Kuulostaa ihan järkevältä, joo.
Ja pankit on sanonut, että okei, että nyt viitekorko on negatiivinen, niin jollakin pankilla on niin kuin sallinut sen, että se syö vähän jopa sitä marginaalia, mutta useimmat pankit on sanonut, että se viitekorko on vähintään 0 ja sitten se marginaali päälle, että sä oot maksanut sen 0,5%. Nyt sitten, jos viitekorko ensin tulee siihen 0, niin silloin me ollaan jo kuultu uutisia, että hei, korko nousee, mutta silloin se ei vaikuta vielä kenenkään. Mutta sitten, jos se korko lähtee siitä prosenttiin, niin se niin kuin yhdessä pamauksessa niin kuin nostaa sun lainanhoitokuluja 3-kertaiseksi. Mutta joka tapauksessa niin se korkokustannus, sen lainanhoitokustannukset nousee 3-kertaiseksi, jolloin niin sanotaan nyt sitten, että sun asumiskustannuserä tuplaantuu ja sun kuukausittaiset niin kuin elämiseen tarkoitetut tai siis elämiskustannukset, niin niiden arvo nousee 15%. Ja asumiseen, varsinkin omistusasumiseen, tulee lisäksi tähän päälle sitten muutkin kustannukset, lämmitys, sähkö, jätehuolto, vakuutukset, verot, ne on kaikki kovassa noususuunnassa tällä hetkellä. Joo, ja siis niin kuin jos asut kerrostalossa, niin ylimääräisiä vastikkeita, jos ei ole budjetoitu kunnolla. Joo, lämmöstä, sähköstä, vaikka mistä. Niin kun nämä molemmat yhdistetään, niin joka puolelta sieltä kuluttajaa nyt koetellaan. Niin se on juuri näin. Tämä on todellista. Tämä on niin kuin ehkä yhtä yllättävää kuin Putinin hyökkäys Ukrainaan, mutta tämä tapahtuu nyt. Tämä on niin kuin tapahtunut jo jonkun aikaa, että tapahtuu nyt, ja tämä ei välttämättä mene ohi sillä nipistyksellä. Kokeillaan. Jos nyt vähän nyt nipistää oikein huolella tästä, niin jos tämä nyt menisi vaan. Eli jos sun kotitalouden kustannus nousee, sanotaan nyt karkeasti 3, niin en mä tiedä, mutta siis kyllä mulla on niin kuin vähän sellainen tilanne, että en mä nyt ihan helposti siinä pystyisi, niin kuin, ei se noin vaan hoidu. Kyllä mun täytyy niin kuin muuttaa mun tapoja, jos se nousee, mun kustannukset kaiken kaikkiaan kuukaudessa nousee 33%. Niin kyllä se nyt oikeasti vaatii multa jo aikamoisia moveseja. Ja jossain määrin ja jossain vaiheessa, niin varsinkin tämä asumiskustannus, jos mulla on niin kuin normi asuntolaina, mä oon ottanut sitä aikaa kuitenkin reilusti, kun sehän on ollut 0, niin ihan ymmärrettävästi syystä mä oon ottanut niin kuin paljon sitä, niin kun siinä on optimoitu sitä kuukausittaista lainanhoitokustannusta, eikä oikeasti sitä, että mikä oikeasti se lainan koko on. Niin. Sitä on katsottu, että okei, 25 vuotta mä pystyn sen täällä nollakorolla maksamaan, mutta autas armias, kun tässä käy sillä tavalla, että jos se korko ampuu tonne korkeuksiin, niin tässä käy sillä tavalla, miten esimerkiksi joskus 20 vuotta sitten, että se laina ei käytännössä lyhentynyt ollenkaan, että sä maksoit kohta pelkkiä korkoja sillä samalla summalla. Juuri näin. Niin voi kuvitella, että yksi jos toinenkin ehkä sitten päättää, että hei, mä vaihdan tämän vähän sikakalliin asumismuodotoni joksikin muuksi. Eikö niin? Eikö tämä voisi olla nyt yksi tapa saada se isoin kuluerä niin kuin rauhoittumaan? Niin, mutta sinne kesämökille kasvattaa ituja ja downside saa oikein huolella. No, onko se nyt aika tehdä näin sitten? No siis mitä se nyt itse kullekin tarkoittaa, mutta että kuitenkin niin voisi nähdä, että jos kuukausittaista elämiskustannuksista tulee, niin kuin, jos ne kasvaa 3 tai enemmällä, niin jossain vaiheessa niin kuin aika moni joutuu ratkomaan näitä asioita jollain tavalla. Ja jos se ratkaiseminen on se, että sä pistät sun kämpän myyntiin, niin sä et olekaan siitä enää yksin sen asian kanssa, vaan siellä on kaikki muut. Niin tämä on se ennen juttu, että kun kämppämarkkinoilla usein lauma menee aina samaan suuntaan. Haluatko sä olla se musta lammas, joka nyt kontraa niitä muita siellä? Vai ootko se valkoinen lammas, joka kipittää nyt siihen samaan suuntaan? Eli mahdollisesti ootkin yhtäkkiä downsizeamassa sitä, että nyt sun katsot, että sulla on tähän asti ollut vaikka 4 huonetta. Riittäisikö 3 meidän porukalle? Jos olet ostanut vähän niin kuin bling bling ja vetänyt vähän niin kuin sillä lailla pitkäksi, ja sitten nyt sä oot tottunut siihen ja sä huomaat, että ei se nyt hirveästi niin kuin oikeastaan teidän perheen arkea muuta millään tavalla, että vähemmälläkin pärjäisi, niin
tällaisilla henkilöillä niin se todennäköisesti tulee ennemmin kuin sitten muilla vähän myöhemmin, siis tämä ajatus, että hitto soikoon, kustannukset on noussut kolmanneksella, pakko tehdä jotain. Mutta joka tapauksessa, jos nämä kustannukset keskimäärin suomalaisten kotitalouksien osalta nousee sen kolmanneksi, mä väitän, että aika moni on myyntilaidalla. Ja kun aika moni on myyntilaidalla, niin se tarkoittaa sitä, että asuntojen myyntihinnat pitenee ja hinnat tulee alas. Se on vähän niin kuin huono juttu, ja varsinkin jos sitä lainaa on sitten otettu sen 70% siitä niin kuin tämän ennen niin kuin asuntomarkkinoiden kyykkäämistä tasolta, niin 70% on ottanut lainaa ja 30% omaa pääomaa, niin se on helposti se kämpän hinta on tippunut sen 30%. Niin se oma pääoma on syöty niin kuin yhdessä humauksessa. Yhdessä humauksessa, siis 6 kuukaudessa se voi ihan niin kuin, siis oikeasti materialisoitua. Ja sattumoisin, niin lähipiirissä niin on yritetty myydä kämppää just tällä hetkellä. Ja se on ihan selvästi niin, että kämppien myyntiajat on niin kuin venyneet ihan niin kuin järkyttävästi. Et jos vähän aikaa oli sillä tavalla, että näkemättäkin kaupat tehtiin ja ei muuta kuin suoraan pankkiin tekee papereita, niin nyt oikeasti saa olla sitten loppuun asti tuunattu kämppä. Kaikki näyttää tosi hyvältä. Saat oikeasti erottua joukosta, että saat se omas myytyy siellä. Juuri näin. Ja myöskin autoja, kun yrittää downshiftata, niin tulee sellaisia varoitusilmoituksia erinäisissä auton myyntipalveluissa, että hei, että nyt jos sulla on dieselauto yrität myydä, niin ymmärrä se, että tämä kysyntä on ihan pysähtynyt. Et kukaan autoliike ei halua taseeseen lisää dieseleitä. Siis näin. Että niin, että joka puolelta tämä nyt tehdään vaikeaksi, että vaikka tässä yrittäisi jotenkin sopeutua tähän tilanteeseen, kuten sä niin kuin mainitsit tässä, niin se ei ole helppoa. Pystyykö niin totaalisesti lopettaa sen kulutuksen ja kaikki, mitä liittyy asumiseen, että pääsistä näistä möröistä eroon, niin se ei välttämättä kovinkaan monelle onnistu. Ei. Ja tässä nyt ehkä tulee nyt sitten tämän jakson niin kuin tämä pointti, ja se on se, että tämä on niin kuin vilpitön kysymys kuulijoille. Kannattaako tässä vaiheessa jahdata sitä niin kuin, muutaman prosentin yltiöriskillistä lisätuottoa osakemarkkinoilta tai vetää itsensä niin kuin piippuun niin kuin lainojen osalta? Ne, jotka on ollut hankkimassa uutta kämppää, niin on jo nyt huomannut, että niin kuin korot on jo noussut. Ja näin, vai voisiko ajatella, että voisi niinku yrittää vähän hankkia sitä niinku buffertia sille, että elämä kallistuu ihan hemmetisti lähiaikoina? Eli säästää sukan varten? No ei välttämättä säästää sukan varten, mutta pienentää kuluja tavalla tai toisella, siis ihan konkreettisesti. Ja ottaa niinku vähän etukenossa, koska jos tämä homma niin sanotusti räjähtää silmille nyt, siis puhutaan tästä tämän vuoden aikana, niin mikä on se seuraus siitä, mitä se konkreettisesti tarkoittaa teidän kotitalouteen versus sitten se, että se mahdollinen hyöty, että just tässä markkinatilanteessa pitää yrittää repiä lisää tuottoa, että kyllä se siitä. Nyt kun me tätä nauhoitetaan, niin pörssit on jo tullut paljon alas, että nyt se on niin kuin, ottaa todella vastaan niin kuin, pienentää riskejä. Mä sanoisin näin, että se punchline on se, että jos sä oot pitkäjänteinen säästäjä, säästät kuukausittain osakemarkkinoihin, niin jatka sitä tekemistä. Jos se on sopivan kokoista se tekeminen, jatka sitä tekemistä. Kohta ne samat rahat ostaa mahdollisesti kaksinkertaisen määrän tavaraa. Että se on niinku, tämä on se pitkäjänteisen säästämisen logiikka, että sitä jatketaan myöskin läpi kaikkien kuoppien ja mahdollisten niinku kuplien pamahdusten. Mutta jos sua hirvittää siis sellainen niinku noin 5 tai 3 kokonaisasumiskulujen nousu, ja se tarkoittaa teidän kotitaloudessa sitä, että se arki pysähtyy, niin sitten mun niinku vilpitön mun ymmärrykseen, ja mähän voin olla väärässä, painotetaan nyt sitäkin, mä voin olla väärässä. Vähän epätodennäköistä, mutta periaatteessa näin, joo. Mutta silti, mä voin olla väärässä, mutta siis mä ainakin omaan uskomukseeni nojautuen, suosittelisin sitä, että miettikää tätä asiaa, että jos elinkustannukset, kuukausittaiset elinkustannukset nousee 5 tai 3,
niin pysyykö teillä kotitalous pystyssä? Ja varsinkin, jos tästä tulee pitkäaikainen juttu. Jos ei, niin ryhtykää nyt niin kuin niihin toimenpiteisiin, mitä tarvitsee, että kotitaloutenne säilyy pystyssä tässä potentiaalisessa Eli nyt ne muuvit käyntiin, ja nyt ei tarkoita tanssimuoveja, jota tehdään silloin, kun musa soi. No ei. Ja jos puhutaan pörsseistä, niin se voi olla, että se liukuminen lähti jo liikenteeseen. Mä itse ehkä kuvittelen, että ja tämä on niinku ihan muuttuu, että kuulijan mielipide on ihan yhtä validi kuin mun mielipide, mutta mun mielipide on se, että tämä saattaa reguloida vielä tästä, että niinku vanhaan opittuun kuvioon nojautuen, niin se voi olla, että tämä dippi, mikä nyt tulee, niin tulee vielä takaisin, niin kun tulee tällainen vastaliike. Ei näistä sodan vaikutuksista pörssiin ei ole mitään havaintoa kenellekään. Ei ja tässä ei varsinaisesti niin kuin itse asiassa edes tämä sota nyt tätä pörssiä aja, vaan siis tämä korkojen nousu ja määrällisen elvytyksen loppuminen ja siis tämä tahti, mistä nyt puhutaan. Että puhutaanko siitä, että onko se 2% vai enemmän. Nyt on niin kuin tavallaan sellainen niin kuin selviin niin kuin henkiinjäämistilaisuus vielä niin kuin tehtävissä, jos puhutaan siitä kotitalouden niin kuin pyörittämisen kannalta. Okei, mutta tämä jakso oli vähän niin kuin hätähuuto sillä tavalla, että pysähtykää ja miettikää se 3-5 minuuttia omaa kotitalouttanne, finanssianne, että miten te pyöritätte sitä, jos nyt tulee tämmöisiä mörköjä, pystyttekö kellistämään nämä möröt yksitellen, vai onko sillä tavalla, että huomaatte, että möröt piirittää teidät ja syö elävältä? Joo. Sellaisille, jotka on niin kuin mun kanssa eri mieltä näistä möröistä, sekin on totta kai ihan ok, koska tämä meidän ala on tällainen, että kukaanhan ei oikeasti tiedä, mistä syystä asiat tapahtuu. Mahdollisesti jälkeenpäin, jos silloinkaan. Mutta jos te olette niin kuin näistä möröistä eri mieltä, niin mä heidän vielä sellaisen niin kuin vetomuksen, että pohtikaa teidän mielestä niitä teidän niin kuin näkemyksen mukaisia syitä sille, että koronadippi, joka oli -30% ja sitten +100%, niin että mistä se johtui, mitkä oli ne niin kuin ajurit siellä taustalla. Ja kysykää itseltään, että onko nämä samat ajurit nyt enää olemassa. Sanat nyt pienen tämmöisen kotitehtävän kuulijoille. All right, hei. Ja tästä tulee kyllä seuraamaan, niin kuin, mähän kävin tuossa Taloussanomissa tai Ilta-Sanomissa, mikä sanoma se nyt oli, niin vähän niin kuin maalailemassa tällaista synkkää tulevaisuuden kuvaa ja tästä tulee kyllä aika paljon shittiä ja rapaa niskaan, mutta täytyy sanoa, että mun arvomaailman mukaan niin se on tärkeämpi omaan vakaumukseen niin kuin pohjautuen, niin jos mä oon vakuuttunut siitä, että nyt on oikeasti riskit niin kuin ihan tapissa ja tässä on nähtävissä nämä syyt, miksi tämä kupla puhkeaa, niin pakkohan se on sanoa, koska ihan vilpittömästi, jos joku Rahapodia kuuntelemalla onnistuu niin kuin säilyttämään sen oman kotitaloudensa pystyssä, jos nyt niin kuin rapa lentää, niin se yhdenkin kotitalouden tilanteen pelastaminen on yksi kokonainen kotitalous ja niin kuin oikeaa elämää. Se on mun mielestä paljon tärkeämpi kuin se, että pitääkö nyt vielä toivoa sitä, että jospa saisi vielä 10% just tänä vuonna lisää sitä tuottoa. Mutta ei mitään. Pistätte kommenttia, löikö mörkö sisään? Miten se vaikutti teihin? Onko vielä joku mörkö, mitä ei mainittu tässä, mikä saattaa ahdistella lumikkia? Joukkoistetaan nyt näin mörköjahti tässä. Eli kertokaa te omat konkreettiset mörkönne. Mitkä möröt on jäänyt mainitsematta, lisätään listan päähän. Hyvä uutinenhan on se, että vaikka nyttenkin jo näyttää niin kuin synkältä, niin vielä on niin kuin, mahdollisuutta niin kuin tehdä moveseja niin, että voi varautua pahimman varalle. Ja sitten jos osoittaa, että se oli turha juttu, niin sitten vähän harmittaa, kun jäi jotain tuottoja saamatta, mutta sitten toisaalta jos se osoittautuu, että se ei todellakaan ollut turha juttu, niin sitten toisaalta saattaa säästyä jokin paljon tärkeämpi asia. Joo, samalla kun googlaatte pettuleivän ohjetta, niin pistäkää #rahapodi@nuude.fi, kommentoikaa tubeen, laittakaa jotain palautetta.
niin katsotaan, millaisia mörköjä näillä studiosohvilla istuu ensi viikolla. Näin. Kiitos ja moi moi. Kiitos. Raha.